sulla on, Felix? Pussi. Oho, kuka ajaa? Koira. Mama, moi koira. Moi koira. Kenen palventaja on? Kimmo. Ai Kimmo on. Joo. Ja Kimmo on pelaa salipäitä. Minäkin. Sinäkin pelaa. Onko sulla Malja? Joo. Ja pallo? Joo. Pallopantti pallo. No hyvä. Varmasti sinä pelaa myöhemmin PESassa. Papan kanssa. Ja minun kanssa. Joo. Ja Kimmon kanssa. No totta kai. No hyvä sitten. Mä pelaan tuolla pieni pallo. Ai joo. No hyvä. Aika kiva. No on kiva. Papara ja Kimmon kanssa. No hyvä. No hauska päivä, Felix. Hei hei. Hei hei.